Ja jos kysytte, niin mä oon saanut ton kaiken rahan, siis en oo häkännyt. Siis ihan tiedätte, jos täällä on semmonen uhkapeli, semmonen ravipaikka, niin siellä kävin vähän uhkapelaamassa. Niin sitten sain tommosen rahan kerättyä ja ajattelin tällä videolla ostaa tämmösen talon, käydä ehkä, jos ehtii, niin vähän uhkapelaamassa. Mut nyt ostetaan tämä talo. Mitä? Noniin. Nyt on uusi talo. Vähän hienomman mallinen ja mennäänpä katsomaan minkälainen se on. Onhan tää aika hieno. Juu. Mitäs muuta täällä? Joo, toi on tuo. Onks mulla autotallia täällä? Mä haluan tietää, onks mulla autotalli. Onko mulla autotalli? Eikö 100 000 nyt yhtä autotallia voi laittaa? On se nyt ihme. No täällä joku toinen säilytystila oltava. No ihan sama, on tää silti ihan hyvä koti, niin mennään tallentamaan. Kato, kun mulla nyt on niin paljon rahaa, niin ei nyt 100 000 mennyt matkailla. Tämähän on ihan hieno kämppä. En mä sitä sano. Nyt. No. Tokka tallentaa vaikka tuohon. Muistan sitten, että se on tuossa. Muistan, että täällä on se 4. tallennus, tämä niin. No niin, elikkä sitten ikun uhkapeli paikalla. Täällä pitäisi olla joku. Viimeksi tässä oli joku mappa. En mä nyt juoksen sinne voi mennä. Siinähän on ihan hirveä matka. No mulla on nyt pakko joku ajopeli tulla kaupan päälle. No ei sitten tullut. Törkeitä. Ei sit voidu edes yhtä ajopeliä. Tulinhan mä tänne vielä ajopelille. Ennen kuin aloitin tän videon siis tulin. Hei, tuolla on ajoneuvo. Noniin, mennään sieltä hakee joku ajoneuvo. Hyppimällä menee nopeampaa, hyppitään sinne. Noniin. Ai kiitos, siinä on hieno auto. Saanko mä tehdä? Ai siinä, kiitos. Nyt sais. No niin, eli nyt mennään. Se uhkapelipaikka oli siis tuossa. Eiku. Tuossa. Nyt lähdetään ajelemaan sinne päin. Siinä voi pistää jonkun se aikaa, mutta ei siinä varmaan kauan mennä. Hetki siinä saattaa mennä. Miten se nyt tuolla? Mä hallitsen nyt. No voihan. Nyt. Näin. Hyppy siitä ja. Nyt meni pahasti katollaan. Mut vielä on ihan ehjä. Ihan ehjä. Vähän kärsinyt jo. Ei pystyt vielä kääntämään. Noniin, kääntäisi. Ja ei kuulu jatkuu. Oho, siinä oli taas iso pudotus. Tällä se on, kun asuu vuoristossa. Semmosta se on sitten, kun asuu vuoristoisella tiellä, niin autoja menee joka toinen sekunti sitten. Niin. Semmosta se välillä tuntuu olla. Eiköhän mä tän videon aikana nyt yhteen semmoseen uhkapelipaikkaan kerätä, mikäli ja mitä se on taravi. Paikkaa kerätä. Aha. Siinä on järvi joki. Mikäli poliisi. Kyllä mä sen. Ellen tutu silleen, että kaikki autot pitää nähdä, niin sitten tuo räjähtämään ja sitten ei ole enää autoja.
Jos kävis niin huono tuuri, niin sitten. Ajo. On muuten aika hyvä auto. Nyt ollaan täällä melko lähellä. Näin. Ei aina viittis mennä näin kauas, mutta on se pakko, kun en vielä tiedä muita näitä. Muuten laittakaa kommentteihin, jos osaatte selittää jotain, missä olisi joku toinen hyvä uhkapelipaikka, missä sais helposti rahaa. Joo, tässä ollaan jo vähän yli 5 minuuttia kuvattu. Joo. Oho. Noniin. Sitten aja. Kohta tää mun auto kyllä räjähtää. Hei. Se menee just tuolla alla. Minä mä nyt tänne halua. Ei. Älä jää eteen. Selviäisinköhän mä tuosta pudotuksesta? En mä siitä selviäisi. Miten paljon siellä niitä autoja räjähtelee? En ollut minä. Ja sitten sieltä menee vielä poliisi. Se oli sitten siinä. No niin. Eikö sit kukaan voi pysähtyä? No niin, kiitos, sinä sentään pysähdyit. Hei, mä tuun kyytiin. Hei, en tuukkaan, mä haluan tän auton. Nonni, sitten vuonna. Näin, siitä jo. Noniin, täällä ollaan. Ja siis siinä uhkapelipaikkana siis tarkoitin tätä paikkaa tässä. Muistan siis ulkoa, missä se on. Missä se on. Ja mistä vetoo, että me hävitään tämä. Se on melko satavarma, mutta halusin silti tehdä tämmöisen videon. Totta kai me laitetaan sinne sit kaikki. Et me sit voittaa kunnolla. Jos voitetaan. Ja jos me oikeesti voitetaan tässä, niin sit mä vaan sanon, että sit pitää olla tosi hyvä tuuri. Näin, ja sitten on se sit pakko aina tehdä näin. Voita! Ei, älä hyydy. Juokse. Ehit vielä. Etei. Nyt juokse. Ei ehti. Ai jaa, muuta. Mä taisin mennä väärä tallennukseen. No ei se mitään. Joo, no. Onpa ottaa sitten rahoota. Mutta täältä, jos oltais mennyt suoraan tähän tallennukseen, niin me oltais saatu täältä ajopeliä. Niin. Tuli vielä mieleen. Eittäisikö me kerran mennä vielä tonne? Ei mä kyllä kerrota. No ollaan nyt vaan täällä kaupungilla sen aikaa ja... Hei, mikäs tuolla? Mä tänne katollehan pääse. Mennäänpäs. Prum. Oho. Tähän on kiva. Prum. Hui. Oho. Prom. Oho.
Joo, mutta seuraavassa videossa jossain videossa ajattelin tähän sitten yrittää läpäistä tän mysteeritehtävän. Mysteeritehtävän. Ei muut, mikäs? Onko toi hyvä talo? Ehittäisikö me tässä videossa nopeasti? Jos me ollaan nopeitin kerätä. Mut jos on hirveesti törmäillä ja tällaista, niin sit me ei kerätä. No yritetään ehtiä videolla. Yritetään. Aina sitä yrittää saa, ei siitä menetä mitään. Tosin menettää sit aikaa, mutta jos aikaa ei laske. No, ei täällä esimerkiksi ehkä. Tuolla on se. En mä nyt veteen välttämättä täälläkin. Jorru! Ja nyt. Totta kai. Just tätä mä tarkoitin. Tää on sitä ajan hidastetta. Ei me nyt kerätäs. Nyt me kerätäs. Otan sitä rauhoittaa. Siis rypäskö se tuosta? Aha, okei. Nyt. Taas tää ei jaksa juosta, totta kai. Olisi voinut käydä tän kai nyt kuntosalilla, mutta... No nyt tuolta tulee meidän tulevaisuuden ajopeli. Siinä on meidän ajopeli. Tässä on ajopeli. Tällä me päästään tosi nopeasti sinne. Tää on nyt meidän ajopeli. Tää on meidän tosi ajopeli. Tosin... Sitten kun tulee parempi auto vastaan. Tuossakin on jo parempi. Se mopo oli kyllä hyvä. Ei sieltä tulee mopo. No ei sitten. Tuostiinkin päästään. Meidän mopo. Nyt ei mene mitenkään. Nyt ei mitenkään hyvin. Vitsi. Tuo on meidän mopo, vitsi. Noin, nyt se on meidän mopo. Vitsi. Kyllä meidän nyt pitää vähän kovempaa päästä. Niin. Nyt päästään kovempaa. Nyt ollaan tyytyväisiä. Paitsi se yksi tosin ei oo tyytyväinen varmaan. Mutta sentään me ollaan tyytyväisiä. Nyt aja, et me ehittäis. Me ei niin ehitäs. 2 minuuttia. 2 minuuttia. No niin, taas tuli sitä ajan hidastetta. Joo. Au. Taas tuli. Siis mä en ymmärrä miten se rypäsee tuosta pienestä ylämäestä. En ymmärrä. Noniin, kohta se taas rypäsee. Ai. Noniin, ajaa. Poistuko kiitos ajaa? Kiitos, opettele painamaan sitä kaasua. Opettelis nyt tämäkin tyyppi painamaan sitä kaasua. No niin, nyt me ei enää ehitä, koska tää yksi ei osaa painaa sitä kaasua. Ainakin tuli hyvä kaahailuvideo, jos ei muuta. Ellei se nyt sattu Tuurilalle, että se on sairaalle. Taas tuli ajan hidastetta. Ja melkein kuolin. Sitten siitä olisi tullut enemmän ajan hidastetta. Tämä peli on aina semmonen, että ihme kun ei rypässä, kun ei osaa pitää yleensä kiinni näistä kahvoista. Nyt mun mielestä ollaan aika lähellä. Ehitään. Ei. No me lopetetaan tähän. Tähän on aikaa melko hyvä lopetella. Lopetellaan tähän. Elikkä se on sitten moikka!